Ja se tuntuu musta merkitykselliseltä. Ja se on ehkä niin kuin rassannutkin mua psykologiakentällä oman urani aikana ja ehkä opiskeluvaiheessakin jo, että me ymmärretään psykologiasta kauhean hyvin niitä ongelmallisia kehityskulkoja ja mikä kaikki on hankalaa meissä ihmisissä ja miten Joo. me voidaan ehkä mennä niin rikki. About kaikki, eikö? Niin, about kaikella niin, tavalla. Niin. Mutta sitten toisaalta jää niin kuin pimentä on se, että me ollaan itse ihan todella myös taitavia. Siis me ollaan ratkaistu mielettömiä ongelmia, me opitaan jatkuvasti uusia asioita. Me ollaan aika todella hieno ja monimutkainen asia me ihmiset, että et tehdä sitä myös näkyväksi, että et wow, ja sitä niin kuin toimivaa hyvää. Hanna Siiffen, tervetuloa. Kiitos. Me puhutaan osaamisen tunnistamisesta. Sulta on tullut mainio kirja Tiedä mitä osaat, osaamisen tunnistamisen psykologiaa. Minkälainen fiilis sulla on just nyt? Hyvä. Kiva päästä juttelemaan tässä sun kanssa. Kiinnostavaa kuulla, että mitä ajatuksia toi aihe sussa myös herättää. Tämä on sä oot psykologi, valmentaja ja sitten sä myöskin hostaat oppimisen psykologian podcastia ja sun edellinen ensimmäinen kirja niin kuin liittyikin uteliaisuuteen, eks niin? Mm. Ja jotenkin mulla on välittynyt susta semmoinen kuva, että sä oot monella tavalla utelias niin kuin moneen ja jotenkin se välittyi tästä kirjastakin sellainen niin kuin tästä kirjasta välittyy semmoinen vilpitön halu niin kuin auttaa ihmisiä niin kuin näkemään ja tunnistamaan se, että mitä kaikkea me osataan. Ja jotenkin se sun sellainen henki välittyy tästä tosi vahvasti. Ihana kuulla. Joo, ja toi on, mainitsit tuon uteliaisuuden, niin musta on ihanaa, että siitä välittyy nyt se henki, että nyt on ehkä sen oppimisen, ilon ja uteliaisuuden sytyttämisen jälkeen, niin on aika myös pysähtyä sen äärelle, että mitä mä jo osaan. Ja nähdä se arvo sillä, että mitä kaikkea mä oon jo oppinut. Mm. Niin se tuntuukin musta tosi tärkeältä sanomalta ja mä oon iloinen, jos se välittyy tuosta kirjasta. Ehdottomasti välittyy. Ja mun ensimmäinen kysymys jotenkin onkin sulle se, että miten sä itse ymmärrät sitä, että miksi juuri tämä teema, niin kun, että miksi juuri sinä oot ollut kiinnostunut tästä teemasta ja miksi just nyt? Mm. Se on kaksiosainen kysymys, mutta lähden jostakin päästä liikkeelle. Joo, no oppimisen psykologia ja se uteliaisuuden taito ja arkinen oppiminen, niin sehän on ollut lähellä mun sydäntä pitkä aikaa ja mä oon tehnyt sen parissa töitä, että miten ihmiset löytäisi niitä taitoja ja haluaa siihen oppimiseen ja kehittymiseen. Ja se on oikeastaan pikkuhiljaa niin kuin vahvemmin ja vahvemmin mulle välittynyt, kun mä oon keskustellut ihmisten kanssa ja tehnyt valmennustyötä, että kuinka oppiminen niin ihanaa ja motivoivaa ja iloa tuottava asia onkin, niin voi olla samalla myös tuottaa ahdistusta ja epävarmuutta ja riittämättömyyden tunteita ja sillä on semmoinen vähän niin kuin pimeä puoli myös, että tuntui tosi tärkeältä, että sen lisäksi, että me puhutaan siitä oppimisesta, joka on tutkimustenkin mukaan tärkeä työn mielekkyyttä edistävä lähde, niin pysähdytään myös sen äärelle, että mitäs kaikkea mä jo osaan. Ja musta se on hirveä sääli, että mä näen ihan jatkuvasti ihmisiä ympärilläni, joilla on valtavasti osaamista, valtavasti kaiken näköistä elämän kokemusta ja ne on oppinut vaikka mitä, mutta sitten ne ei tajua sitä itse ja silti miettii, että onkohan mä riittävän hyvää ja selviääkö mä tästä mun työstäni. Niin se tuntuu tärkeältä, että pysähdytään se äärelle ja miksi minä, niin oppimisen psykologia on ominta alaa, että se tuntuu aika luonnolliselta, että sitä oppimista tarkastellaan tai minä tarkastelen valmennustyössäni ja kirjan ja podin ja muiden kanavien kautta sitä, että miten opitaan lisää uusia asioita ja sitten miten tutkitaan sitä, mitä on jo opittu. Mm-hmm. Niin, että se on, koska toi on ihan hirveän tärkeä fokus, kun jos ajattelee, niin kun mekin molemmat tehdään valmennustyötä, niin valmennustyössähän usein se tavallaan helposti sitä ajattelee, että se on aina vaan sitä, että kehitetään. Just näin. Joo, ja sitten meidän ympäristökin ohjaa siihen. Tavallaan se perusdiskurssi on se, että pitää kehittyä, pysyä niinku tavallaan relevanttina, ettei putoa niinku
tästä kehityksen kyydistä ja pitää oppia. Ainut tapa pysyä tässä muutoksen kyydissä on oppia. Ja et sitä niinku, puhetta kyllä kuulee. Joo, niin se on ymmärrettävästikin vähän voi tuottaa niinku epämiellyttäviä fiiliksiä. Ja mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että oppiminen on elämän suola ja se on tärkeä, tärkeä asia, mutta rajansa kaikella. Ja se kokonaisuus on niinku olennaista nähdä. Et sitten kun me tunnistetaan, että on semmoista hallinnan tunnetta siitä arjesta, että hei mä pärjään, mä pystyn hyödyntämään tätä mun osaamista, mitä mulla on tässä mun arjessa, niin sitten on helpompi tarttua myös niihin oppimishaasteisiin. Mutta jos sitä on liikaa, että jotenkin koko ajan pitää olla siellä epävarmuusalueella, niin sitten se menee kuormittavaksi. Se on se tasapaino sen osaamisen ja oppimisen välillä. Niin jos ajattelee niin kuin tavallaan niin kuin meidän molempien työssä, mitä me tehdään, niin se on aivan totta. Että mä huomaan esimerkiksi omissa kollegoissani, mutta kyllä varmaan niin kuin itsessäkin on pakko niin kuin tunnistaa sitä, että helposti ajattelee, että no sitten kun mä käyn vielä tämän koulutuksen ja sitten mä käyn vielä tämän koulutuksen, ja onhan niin kuin meidänkin alalla, mutta siis varmaan monilla muillakin aloilla. Tiedätkö, haetaan erilaisia sertifikaatteja, koko ajan vaan niin kuin se. Ja sitten joskus tuntuu siltä, että tavallaan, että uupuuko meillä sitä luottamusta kaikkeen siihen, niin toi on niin jotenkin spot on, mitä sä sanot. Niin ja sitten kun meidänkin työ ja monityö on sellaista tietotyötä, mikä ei ole niin kuin helposti jotenkin määriteltävissä, että onnistunko mä tässä, miten mulla menee, että jotenkin se osaaminen on semmoista hähmäisempää, siitä on vaikeampi saa kiinni, niin sitten ehkä voi olla sitä toive, että sitten mulle tulisi se varmuus jotenkin, kun mä vähän kouluttautuisin ja hakisin vähän lisää sitä jotenkin sitä osaamista. Joo. Ja jotenkin sä puhut tuossa, sulla oli kauniisti siellä, sä sanot siellä lopussa tällaiset, kun mua niin kuin kosketti jotenkin tämä, että kun tähän oman osaamisen tunnistamiseen liittyy niin vahvasti tämä riittämättömyyden tunne ja sitten keskeneräisyyden kipu. Ja se oli jotenkin mun mielestä, että sehän jotenkin liittyy siihen koko ajan. Ja niin kuin sä sanoit, että meillä on erilaisia niin kuin töitä, tietysti jotkut työt on konkreettisempia, jotkut työt on abstraktimpia, mutta nykyään aika monet työt on niin kuin abstrakteja. Jossa kun sulta kysytään, että no mitä sä osaat? Niin, kyllä. Joo, hyvin vaikea usein äkkiseltään sanoa. Monelle tuleekin sellainen tunne, että osaanko mä mitään, kun mä en osaa jotenkin sanottaa sitä mun osaamista. Ja sehän niin. se on harmillista ja se on siinä mielessä vähän virheellinenkin ajatus, että meillähän kaikilla on valtavasti osaamista. Puhutaan hiljaisesta tiedosta siitä, että... Että on, moni asia on niin automatisoitunutta ja tulee jotenkin niin luonnostaa, että me ei enää tunnisteta sitä itse, että se on osaamista, ei tunnisteta sitä omaa kehittymistä ja sitten me ei osata sitä sanottaa. Et just, mä en tiedä, sulla on toki sellaisia vieraat täällä podissa, jotka on työkseenkin tekee sitä oman osaamisen sanottamista, mutta että moni ihminen kokisi, jos pyydettäisiin podcastia vaikka vieraaksi, niin voisi olla silleen, että mitä mä siellä sanoisin, vaikka on vuosien kokemus niin kuin siitä omasta työstä vaikka, mutta että se, että sen osaa sanottaa ja tunnistaa ja jotenkin jäsennellä, niin on ihan niin kuin oma taitonsa, eikä kerro välttämättä mitään siitä niin kuin todellisesta osaamisesta, niin se on niin kuin hankalaa meille kaikille. Se voi aiheuttaa sitä riittämättömyyttä ja keskeneräisyyden kipua. Mä huomaan itse, että kun olen itse kirjoittanut kirjoja, niin usein kun sitä kirjoittaa jotakin kirjaa, niin se on niin kuin sellainen, että se teema on jotenkin itselle ajankohtainen. Ja sitten se että kirjoittaa sitä kirjaksi, niin se on niin kuin tapa myöskin niin kuin jäsentää sitä asiaa itselle. Niin tekee tietysti nyt mieli kysyä kollegalta, että kuinka paljon tässä on ollut niin kuin sulla itsellä sitä prosessia, kun mäkin tiedän, että psykologian työ on varsin abstraktia. Joo, siis todellakin ehdottomasti on kirjoittanut myös itselleni kirjaa. Ja toki tuossa kirjassa on erilaisia tarinoita ja erilaisia näkökulmia ihmisistä, jotka kipuilee vähän oma osaamisen tunnistamisen parissa, että siinä on
Mikko, joka miettii uusia suuntia ja työnhakua. Ja sehän on tyypillinen tilanne, kun omaa osaamista pohditaan. Siitä en ehkä itseäni ihan niin tunnista. Mutta kyllä sitten tässä on esimerkiksi tämä terapeutti Tiina. Itsehän en ole varsinaisesti terapiatyötä tehnyt, että sinänsä Tiina ei kerran minusta. Mutta hän kokee niinku riittämättömyyden tunnetta ja huijarisyndroomaa ja sitä keskeneräisyyttä. Niin kyllä mä niitä niinku tunteita toki... Sitä pohdintaa itsessänikin tunnistan, että miettii, että onko tämä osaaminen, millä tasolla mun osaaminen menee. Että mä oon ehkä saanut kiinni siitä, että mitä mä ehkä osaan jossain määrin, mutta että kuinka hyvä mä siinä oon ja voinko mä sanoa sitä mun osaamiseksi. Ja aliarvioinko mä sitä vai yliarvioinko mä sitä, niin kyllä sitä pohdintaa ja kaikki nämä erilaiset psykologiset esteet, mitä siihen liittyy itsekriittisyys ja muut, niin kyllä niitä on prosessoinut itseni kanssa ja varsinkin mun ystävä, kollega Annu, joka on mun semmoinen arkinen sparrauskumppani, hän voisi heti sanoa monta asiaa, että mitä asioita on työstetty yhdessä niin kuin omankin ammatillisen itsetunnon kannalta. Että kyllähän se ammatillinen itsetunto on sellainen asia, osaamisen tunnistaminen, että siinä on niitä huonoja hetkiä, että on ihan, että ei musta ei ole ollenkaan, että tähän tulee vaikka joku kriittinen palaute. Ja on ihan, että mitä hitsiä, että onko musta tässä ollenkaan, pitäisikö mun vaihtaa alaa. Sitten taas tulee niitä hetkiä, että on semmoinen, että hei, että kyllä mä ihan hyvin vedän ja kyllä tästä mun työstä on hyötyä ja kyllä mä aika paljon osaan. Mutta että se on sellaista vaihtelevaa ja se onkin hirveän tärkeää, että on ihmisiä, jotka vähän palauttaa sitten ja tukee niissä hetkissä, kun on semmoinen vähän... Heikompi fiilis. Ja sitten jos mä ajattelin, että sä oot tehnyt tässä ansiokasta työtä sillä tavalla, että sä oot tosi hyvin niin kuin palastellut tai autat lukijaa niin kuin tunnistamaan ja palastelemaan sen, että mistä kaikesta osaaminen muodostuu ja mitä kaikkea osaamista meillä on. Ja sitten tietysti puhutaan kohta vähän lisää niin kuin, että siitä itsereflektion merkityksestä ja niin kuin metataidoista ja tämmöisistä, mutta tässä oli hyvä tämä lista, että niin kuin tavallaan asiantuntijaksi kehittyminen. Ootas nyt, kun mä löydän, että millä sivulla se on täällä, kun mä oon, onko se täällä? Tässä, asiantuntijaksi kehittymisen vaiheet, että kun jotenkin, että tämäkin on jotenkin hyvä, niin kuin, tai mun mielestä niin kuin hyvä kaavio, siitä, että mitä on niin kuin osaaminen, niin että osaamisessakin on erilaisia, että tavallaan, että osaamista, että sä oot aloittelija tai sä oot niin kuin edistynyt aloittelija, sä oot osaaja, taiteja tai asiantuntija, että se on niin kuin semmoinen niin kuin skaalamainen ja tässä monissa asioissahan ei ole sitä, että sä vaan pomppaat sinne yhtäkkiä, että sä oot joku asiantuntija jossakin asiassa. Mutta kerro vähän jotenkin lisää siitä, että miten sä niin kuin esimerkiksi omassa työssä tai tällaisessa, niin miten sä autat ihmisiä niin kuin tunnistamaan tätä? Toi on siis tosi hyvä kysymys, eikä mikään helppo, että miten sitä omaa osaamista, sen tasoa pitäisi hahmottaa. Joskin organisaatioissa toki tehdään jotain kuvauksia vaikka siitä senioriteetin tasosta ja että se voi auttaa niin kuin reflektoimaan, että missä mä meen ja ehkä mitkä on realistisia odotuksia mun sille, koska silläkin on merkitystä, että mitä odotuksia meille asetetaan suhteessa siihen, että miltä sitten se oma osaaminen tuntuu. Mutta toi asiantuntijuuden kehittymisen vaihe, niin sitä voi tällaisella yleisellä kaavalla vähän kuulostella, että miten noviisi asiantuntija ehkä eroaa. Mä oon itse kokenut asiakkaiden kanssa kaikista hyödyllisimmäksi sen, että pohditaan sitä, että mitkä on ehkä itselle suhteessa siihen omaan osaamispooliin, niin mitkä on itselle sellaisia ydinosaamisia. Mistä kokee, että tästä mulla on niin kuin suhteessa eniten osaamista. Tämä olisi ehkä mun sellaista ydintä. Mä käytän semmoista liikennevalomallia, että semmoista vihreitä osaamista. Sitten keltaista se oli tämä kirjassa. Joo, ja keltaista osaamista sitten puolestaan on sellainen, että mistä mä osaan alkea tai jonkun verran. Että mä osaan pitää asiakaspalaverin tai käyttää Exceliä tai kuvata jonkun videon someen tai mitä se ikinä kellekin onkin. Että ei ole mitään mun ydinosaamista, mutta että hoituu. Ja sitten punaista osaamista on se, että en osaa osaamishaasteita. Ei mun ehkä tarvitsekaan osata näitä asioita. Ja se on mun mielestä olennaista huomata, että kaiken ei tarvitse olla sitä ydinosaamista.
Et silläkin, että me osataan ihan ok-tasolla asioita, niin voi itse asiassa olla ihan mielettömän iso merkitys. Myös sen ydinosaamisen hyödyntämisen kannalta. Mm. Että osattaisiin arvostaa sitä, että meillä on semmoista riittävän hyvää osaamista. Niin se on yksi tapa, mikä auttaa. Sitten sitä niin asiantuntijuuden tasoa, niin sitä joutuu sitten toki pohtimaan niin kuin vähän tapauskohtaisesti, minkä tyyppistä asiantuntijuudesta on kyse. Ja toi on niinku itse asiassa tosi, kun just otit tämän esille tämän kriittisen mielen, että koska sehän on just noin, ja itsekin huomaa tietysti usein asiakkaiden kanssa, tai usein tai joskus, mutta ihan niinku itsessäkin semmoista, että ajattelee, että no, et mä en voi tehdä jotain, jos en mä ole siinä joku huippuasiantuntija, eikö niin? Että mä en voi puhua tästä psykologina, koska mä en ole väitellyt tästä, tai mä en voi tulla pitämään teille englanniksi, koska mulla ei ollut niinku täysin fluent englanti. Tai niinku, tavallaan tästä. Ja sitten kuitenkin niinku se, että monessa kontekstissa se ihan niinku riittävä englannin taso riittää, tai se, että vaikka en olekaan tästä aiheesta väitellyt, niin voin varmasti siitä silti jotain puhua. Mm. Joo, kyllä ehdottomasti. Ja helposti sitten vielä, jos miettii sitä sosiaalisen vertailun dilemmaa, että helposti verrataan, kun me pohditaan omaa osaamista, niin verrataan itsemme tietenkin muihin. Ja jos meille tulee mieleen joku vähän parempi meitä, niin sitten... Ja kun. Mun mielestä voi sanoa, että kun. Että oli aika niin kuin jos tulee mieleen. Siis aina kun tulee mieleen. Niin. Monta, jotka niin, ovat parempia. Just näin. Niin. Silloin saattaa hämärtyä se, että joku on vähän parempi. Tai sun mielikuva hänestä on. Mm. Että hän sä välttämättä tiedä, että hän on sua parempi jossain. Sitten sä oot niin kuin aika siinä likeellä, niin ei välttämättä tajua, että itse sä oot ihan todella osaava ja taitava. Mm. Että sä oot aivan riittävän hyvä ja todella hyväkin saatat olla siinä sun työssä, vaikka puhujana tai muuta. Että se hämärtää sitä, se suhteellisuuden taju voi vähän hämärtyä, että missä menee. Sitten kun siihen yhdistää vielä se itsekritiikin, että saa joskus vaikka palautetta vähän, että no tuo englannin kieli voisi olla vähän parempi. Joo. Niin, sit vähän vähemmän rallia. Niin, vaikka suuri osa asiakkaista olisi aivan tyytyväisiä, että hienosti menee, niin. Ei mitään ongelmaa. Niin. Että se on hankalaa. Sitä kokonaiskuvaa on niinku vaikea nähdä jotenkin sitä realistista kokonaiskuvaa, että miten mulla niinku menee, miten mä suhtaudun näihin mun kehittymiskohtiin ja sitten näihin mun vahvuuksiin, minkälaisen kokonaisuuden ne niinku tuottaa. Niin, osaamisen tunnistamiseen, niin sä puhut tässä kirjassa myös vertailemisesta ja vertailemisen merkityksestä. Ja sitten, että kun vertailemisellahan on sehän niin kuin sehän on niin kuin sosiaalisen suotavuuden ja kaiken kannalta ihan äärimmäisen tärkeä, että meidän aivot jatkuvasti vertailee ja rankkaa, että missä mä olen suhteessa muihin. Ja sitten siinä on se toinen puoli, että se aiheuttaa, tai että meillä on niitä ajatusvinoja. Nyt kerro vähän, puhu vähän tästä vertailun merkityksestä hyvässä ja pahassa. Niin, se vertailun merkityshän on hyvin paljon, liittyy siihen, että kehen me verrataan, että onko minkälainen tendenssi, vertaako aina itseään vähän parempiin vai vertaako ehkä sitten niihin junioreihimpiin, että mihin sen katseensa kohdistaa. Ja tietenkin hirveän hyvä olisi, jos oppisi vertaamaan myös itseensä, että miten itse olen kehittynyt, tunnistanko sen, että miten mä toimin. Ja sehän on hirveän hankalaa meidän huomata sitä, että miten on kehittynyt jossain. Että hei, eihän mä osannut tätä pari vuotta sitten. Tai että tällaisia kipuuluja mulla silloin oli, mitkä nyt menee ihan niin kuin vettä vaan. Että se englantikin sujuu ja hienosti verrattuna siihen, mitä ehkä ennen. Mutta että suhteessa muihin ihmisiin, niin se, sellaisia me ollaan, että me vertaillaan. Ja siihen me helposti tartutaan, koska meillä harvoin on mitään selkeitä standardeja omaa osaamisen niin kuin tarkastelua, että olisi joku, voisin katsoa jotain listausta ja katsoa sieltä, että no tässä mä meen vaikka nyt podcastin teossa. Niin, vaikka mitä me molemmat, niin kuin mehän ollaan tutustuttu sitä kautta, niin. Että ollaan huomattu, että molemmat tekee vähän niin kuin täällä psykologiadomeinilla. Niin. Ja mä muistan, kun meillä oli se yksi illallinen tai lounas tai whatever, missä oli muitakin näitä podcasteja, niin kuin just pohdittiin tavallaan, muistan hyvin, mitä sä pohdit, ja varmaan myöskin ehkä mä muistan, mitä me pohdittiin, mutta se on just, että voiko esimerkiksi aloittaa podcastin tekemistä, eikö niinpä, niin? Just näin. Niin, ja ehkä se vertailun haaste tulee myös siinä, että me nähdään aina siitä vertailtavasta kohteesta vaan niin kuin pieni osa. No tämä on niin kuin somenkin liittyvä iso ongelma, että
Et meille, me eletään kumminkin niinku mielikuvien varassa myös suhteessa siinä, että minkälainen asiantuntija tai osaaja joku on. Ja sitten me verrataan siihen mielikuvaan, eikä välttämättä siihen Joo. todellisuuteen. Mutta toki niinku vertailussahan on myös sellaisia hyviä puolia, että jos sä otat sen sellaisena inspiroivana, niin kuin mä oon vaikka ottanut sun podcastiin, että mahtavaa, että mulla on paljon opittavaa Ilonalta, että toki se voi jossain vaiheessa tuntua lannistavalta, että voi ei, en mä, että kehtaanko mä nyt aloittaa. No nyt mun ammatillinen itsetunto podin tekijänä on vähän jo kohdentunut. Niin, sä oot tehnyt mutta... jo lähes, sä oot tehnyt kohta 100 jaksoa. Niin. Sä oot tehnyt huikean määrän 5 vuoden ajan. Niin. Ja hei, niin kuin, joo, kaiken, joo. Ja sulla on ollut huikeita vieraita. Niin, niin mutta kumminkin. Mutta siis, että sen voi ottaa myös sellaisena kohteena, että vau, mitä mä voin oppia, että mitä mä voin Ilonalta oppia. Ja sen takia mä esimerkiksi otin yhteyttä teihin muihin podintekijöihin sillä alun perin, että mä haluaisin oppia teiltä mahdollisimman paljon, että mä ihailen teidän tekemistä, että haluan imeä kaiken itseeni. Mutta että ne on tietenkin semmoisia monenlaisia tunteita voi tämä vertailu herättää. Ja mä muistan taas sen siitä meidän, mä en muista oliko se lounas vai illallinen, siellä oli kanssa toi psykopodia, Lyytisen Niina ja sitten toi Sinnu, niin sitten kun sä puhuit siitä, että sua kiinnostaa enemmän, että oppii tämmöistä niin kuin, enemmän journalistisempaa tai sellaista, niin kuin, että on oikeasti niin kuin tehnyt, ja sitten mä sanoin, että kun mä en ikinä pystyisi tekemään sellaista. Tavallaan, niin kuin, tavallaan just se, että suunnitelmien tekeminen tai joku tällainen, niin toi on niin totta, mitä sä sanot, että jonkun tekeminen näyttää niin kuin suvereenilta, sit voi ajatella, että no sehän pystyy tekemään ihan mitä vaan. Ja sitten se voi olla niin kuin nimenomaan se, että no se pystyy tekemään just vain noin, mutta jos pitäisi tehdä vähänkin eri tavalla, niin sit menisi pasmat aivan sekaisin. Kyllä, just näin. Ja niin ehkä se on aika kliseinenkin neuvo tai ajatus, että sit meissä kumminkin jokaisessa on niin kuin se oma tapa olla se asiantuntija tai osaaja. Että ehkä enemmän keskittyy siihen toiseen. Voi ottaa inspiraatiota, usein pitää vähän mallintaa alkuasioita, mutta et ehkä itsekin löytänyt sen rauhan, niin varmaan säkin olet tekemisen myötä löytänyt, että mä teen niin kuin omalla tavalla. Niin mä esimerkiksi olen jo oppinut sen, että mun on ihan turha yrittää olla jotenkin vakaampi, tai niin kuin vaikka just toi Ninala. Ollaan ihan... vähän vakavia tässä yhdessä. Niin, ja just Lyytisen Ninala on aivan ihana semmoinen todella harmoninen, mata, todella ihan ääni, jos mä että no se ei ehkä tule mun todellisuutta koskaan, mutta mä niin kuin rakkaan tätä omaa juttuani, ja että löytää sitten mielenrauhaa siitä. Joo. Ja ja vertailemiseen liittyy ajatusvääristymät vahvasti, mikä se on niin kuin iso asia kanssa tässä osaamisen tunnistamisesta, tai se liittyy tuohon samaan asiaan, että meidän mieli vääristää. Joo, todellakin. Monellakin tavalla meidän mieli vääristää, tai sanotaanko, että se ehkä optimoi niin kuin sitä sellaista käyttöään, että mieli ei yleensä halua toimia meitä vastaan mitenkään tahallisesti, mutta että siinä on omat kommervenkkinsä. Ja just vaikka, no ehkä aasinsiltana tähän, niin jos miettii jotain vahvistusharhaa, niin meillähän on hirveän vahva sellainen tendenssi poimia sellaisia signaaleja ympäristöstä, mikä vahvistaa sitä meidän nykyistä ajattelua. Että jos mä vaikka ajattelen, että no itse kun mä nauran liikaa tai on jotenkin tällainen, tai habitus on sellainen, niin sitten jos mä katson omia esiintymisiä ne vaikka tai ole jossain tilanteessa, niin voi olla, että mä kiinnitän huomiota, että itse taas mä nauroin, tai että taas mä oon tollainen, joka ei välttämättä muille näyttäytyisi ollenkaan sellaisena, kun se mun omassa päässä näyttäytyy. Tai toki myönteisellä tavalla voi olla, että jos mä ajattelen, että mä oon vaikka selviydyn erilaisista tällaisista tilanteista, että mä en tiedä, mitä sä tulet kysymään, ja kyllä mä todennäköisesti pystyn vastaamaan, niin saatan huomata, että hei, hyvin menee, että tämähän on mun osaamista, että mä kiinnitän niihin asioihin huomiota, joita mä niinku kuvittelen itsestäni. Mutta se on sitten aika hankalaa, koska meidän havaintokyky on rajallinen, ja me jotenkin vahvistaa, mitä me luullaan ja tietävämme, niin sen takia se palautteen saaminen ja jotenkin muiden näkökulmien saaminen niin on ihan kauhean tärkeä asia, joka on yksi iso teema. En tiedä, puhutaanko siitä nyt vai myöhemmin. Niin, siis puhutaan vaan, koska sä puhut tavallaan kahdesta isosta teemasta, mikä liittyy tähän
Että jos me vain oltaisiin niinku tuon oman mielen varassa, niin se tekee tepposia, mutta sä puhut kahdesta isosta asiasta, josta mä haluan puhua sun kanssa juuri tästä reflektiosta ja sitten palautteesta. Mm. Niin aloitetaanko siitä palautteesta? No aloit, sinne me oltiin vähän menossa. Niin. Niin, just näin, että se toisen ihmisen näkökulma on meille ihan kauhean tärkeä. Mm. Toki kaikki palaute ei ole sama arvosta ja joskus se voi viedä ihan sitä niin kuin omaa näkemystä omasta osaamisesta ihan metsäänkin ja latistaa ja täysin niin kuin murskata jopa meidän omaa ammatillista itsetunnon, jos me ollaan semmoisessa haitallisessa ympäristössä. Mm. Mutta me tarvitaan joka tapauksessa sitä palautetta, jos me halutaan päästä selville siitä omasta osaamisesta. Että kun sitä on niin vaikea, meidän se kognitiivinen kapasiteetti on niin rajallinen, että ei ole mahdollista hahmottaa itseään kauhean monipuolisessa valossa. Niin se, että me pyydetään palautetta relevanteilta ihmiseltä, niin on ihan kauhean tärkeää. Ja usein ne palautteet jää mieleen kyllä, mitä me saadaan. Että ne tuntuukin merkityksellisiltä. Toi oli tärkeä, mitä sä sanoit, että me pyydetään palautetta relevantilta hahmota. Koska jos vähän zoomataan niin kuin jotenkin tuohon, koska juuri niin kuin sä sanoit, että palaute, että kaikki palautehan ei ole sitten kuitenkaan todellisuudessa ihan saman arvosta. Niin miten sä niinku ohjeistat tai miten sä niinku siihen sanoisit, joku kuuntelija nyt niinku miettii, että no vitsi, että palaute ihan, että mulla on ollut semmoinen opettaja, joka on vaan haukkunut mua tai että mä saan aina vaan niinku negatiivista jotain. Niin miten sä niinku tavallaan ohjeistat sitä, että miten laittaa järjestykseen sitä, että mitä palautetta kuuntelee ja ottaa itsensä ja mitä, ja se varmaan liittyy tähän itsereflektioon taas. Niin. Kyllä. Ja, no riippuu tietenkin asiasta, että mistä sä pyydät. Jos sä pyydät sun, esimerkiksi meidän kannattaa varmaan, jos me pyydetään työstä palautetta, niin pyytää sitä asiakkaalta, eikä vaikka meidän joltain kaverilta, joka ei ole nähnyt meitä siellä töissä. Tai sitten voidaan pyydä kollegalta tai esihenkilöltä, että ne antaa hyvin omasta näkökulmastaan, että riippuu minkälaista informaatiota me nyt halutaan. Mutta ehkä kolme muistisääntöä on, että kannattaa pyytää palautetta sellaiselta, joka ehkä tietää siitä asiasta, mistä hän antaa palautetta. Että jos mä pyydän vaikka palautetta, no nyt tämä podcast on ollut tässä kontekstina, niin mielelläni toki sellaiselta, vaikka että miten tehdä paremmin omaa bodyani niin, tai mitkä on mun vahvuuksia, niin pyytäisin asiakkaalta ja pyytäisin semmoiselta, joka ehkä tietää podcasteista, osaa antaa nähdä semmoisia asioita, mitä joku muu ei osaa, että hei, sulla on tällaisia manereita tai tässä sun rakenteessa on tällaisia haasteita, tietää siitä asiasta, tietää susta siitä, että miten sä toimit, on nähnyt sitä sun osaamista ja sitten on sun puolella. Että sitten voidaan ehkä olla varmoja siitä, että se palaute tulee oikeasta paikasta. Ne motiivit on oikeanlaiset. Niin, että se on niinku hyvän tahtoista ja välittävää. Se tulee välittämisestä ja hyvä. Niin. Just näin. Niin. Että siinä mielessä ei kannata olla naivi palautteen vastaanottaja. Ja kyllä mä niinku suosittelen, että jos oma ammatillinen itse tuntuu hyvin niinku jotenkin, on vaikka sellainen hetki elämässä, että se on vähän heikko. Tai on jotenkin... Haurus. Niin kyllä sitä kannattaa miettiä, että keltä sitä palautetta pyytää. Et en lähtisi niinku runttaamaan valtavasti, että nyt pyydät kaikilta ja kaikki asiakkaat ja pyydät raatorehellistä palautetta kaikilta. Joo. Radikaali rehellisyys. Että valita vähän, että kuka on se... sellainen luotto ihminen, kenen kanssa sitä niin kuin voi lähteä pohtimaan. Ja toki palautteen, niin kuin sitä palautteen saamista voi myös ohjata sillä, että mitä kysyy. Että mäkin teetän vaikka mun pienryhmissä sellaista välitehtävää, jossa on lähinnä kysymyksiä siitä osaamisesta. Ehkä viimeisenä kysymyksenä saattaa olla, että missä voisin kehittyä. Mutta sitä ennen on 10 kysymystä, että missä sä oot nähnyt mun toimivan hyvin ja mitä vahvuuksia sä näet musta. Jos mä en tekisi tätä työtä, mitä työtä mä ehkä tekisin, missä mä oon onnistunut. Siis sellaisia niin kuin myönteisiä. Sehän ohjaa antaa myös palautetta siitä näkökulmasta. Sitten tietenkin, jos ammatillinen itse tuntuu hyvin vahva ja jotenkin sä kaipaat niin kuin enemmän sitä, että hei, mä haluan tietää, niin kuin, että miten voisin kehittyä, niin sitten sä voit ohjata sitä palautteen hakemista myös sillä, sitä kautta. Ja monesti ehkä se ongelma saattaakin olla se, että me pyydetään vähän niin kuin ylimalkaista palautetta, että hei, anna mulle palautetta. Joo, se oli kiva. Sä oot tosi hyvä tyyppi. Joo. Niin, ja se voi olla palautteen antajallekin aika vaikea tilanne, että
että niin kuin, mikä tässä on funktio, miten mä auttaisin sua parhaiten nyt tässä hetkessä. Joo, mä esimerkiksi huomasin itse sen, että joku itse asiassa just toissapäivänä laittoi mulle Instaan palautetta podcastista jostakin, että sun on tosi kiva tyyli ja näitä on kiva kuunnella. Niin sitten mä niin kuin huomasin, että mä heti tartuin siihen, että hei kiitos palautteesta ja että olisipa kiva kuulla, että mikä siinä tyylissä sua, niin kuin tavallaan, että jotta tietää sen, että mitä se on ehkä, mitä kannattaa tehdä lisää. Tai mikä siinä niin kuin koskettaa, niin eikö toi ole sitten just tavallaan myöskin sitä, että kun saa palautetta, niin pyytää tarkentamaan, että mistä sä tykkäsit siitä ja mikä sua kosketti. Ja aivan älyttömän hyvä. Ihanaa, että sä toit tuon esimerkin, koska just mä toivon, että ihmiset tekisivät enemmän noin. Koska se usein, ihmisillä on myös tapana toimii vähän päinvastoin, että kun ne saa positiivista palautetta, niin ne on se, että no, tämähän nyt on tämmöinen tai että että kiitos, mutta että se tuntuu vaivaannuttavalta, että jotenkin sen äärelle ei malteta pysähtyä. Että jos saa kriittistä palautetta, niin sitten ehkä kysytään, että no ei kerro lisää tai jotenkin. Ja mikä siinä nyt mukaan meni huolestuneen? Niin, riippuu toki. Sauna viihdesi ruoskimaan itseasiassa. Tietenkin ihmiset on erilaisia, jotkut taas sitten tulee vahvat defenssit pystyyn, mutta että maltettaisiin pysähtyä se äärelle, että hei kerro, että auta mua ymmärtää lisää, että miksi sä sanot noin. Niin se voi olla tosi avavaa ja usein se saattaa olla jotain, mitä sä et olisi ihan aavistanutkaan. Että että mä jotenkin tulkitsin, että tämä moodi tai fiba on jotain muuta kuin mitä hän olisi ehkä tarkoittanut. Niin erittäin, nyt kaikki ottaa mallia Ilonasta. Niin, mutta se on, koska sehän on hirveän iso lahja ja varsinkin me tiedetään meidän suomalaisessa kulttuurissa, niin me ei olla mitään palautteen antamisen niin kuin suuria ihan niin kuin maailman ykköstä. Et meillä on siinä niinku paljon tekemistä ja meillä on paljon tämmöistä, että eihän me voida kehua, jos ei, että sitten se ylipistyy. Meillä on hirveästi tämmöisiä niinku uskomuksia. Niin jotenkin mä ajattelin, että se on aina helmi, että se on niin arvokasta, joku vaivautuu laittaa palautetta, niin sitten siitähän voi joku pienen keskustelu saada aikaiseksi, että onpa ihana kuulla. Ja aivan ehdottomasti, kyllä. Ja mäkin usein sanon, jos mulle annetaan positiivista palautetta, niin mä sanon, että kiitos kun kerroit. Ehkä sellaisena se tuntuu mulle luontavalta. Niin kuin tavallaan ottaa palautetta vastaan jotenkin, mutta myös ehkä viestinä, että ihanaa, että sä sanoit ton ääneen, koska mehän jatkuvasti nähdään ympärillemme asioita, josta me alat, wow, että olipa hienosti toimittu, onpa jotenkin hyvä kirja tai hyvä puhe tai ihana vuorovaikutustilanne, että sanoitpa kivasti tai mitä ikinä onkaan. Tai vitsi, että sä tunnet nuo numerot niin hyvin, whatever. Niin, osaat tehdä hienoja exceleitä. Joo, todellakin. Niin. Tai sitten mun ystävä vaikka vähän aikaa sitten yritti opettaa mulle, että miten kannattaa tehdä tällainen, apuan, mä edes muista sen nimeä, mutta siis eikö, että lähtisi kerran kuussa tällainen niin kuin postituslista ja, niin, ja viikkokirjettä tämän tyyppinen. Mitä näitä nyt viestintää, markkinointia ja psykologeille. Ei vahvuusalue, ei siellä ihan niin kuin ydinosaamisessa. Nyt osu, joo. Hanna, I so feel you. Mutta että mäkin just annan hänelle sen palautteen, että ihanaa, että vau, sä niin kuin saat tämän hienosti ja mä en yhtään tietäisi, mitä mä teen. Ja hän ei kokenut sitä ollenkaan ydinosaamiseksi. Ja olen sanonut, että niin, totta. Että en mä jotenkin tajunnutkaan, että tämänkin mä niin kuin vähän handlaan. Että onpa tullut tällaistakin opittua. Että se ei ole. Et toisaalta se oli ihana semmoinen vähän erilainen palaute kuin mitä hän on tottunut saamaan. Ettäkin näkyväksi hänen sellaista niin kuin keltaisen alueen riittävän hyvää osaamista, mistä mä sitten hyödyin, niin. Kun hän sitä jakoi mulle. Niin. Ei ole vielä kyllä ilmestynyt meikäläiseltä. Mullakaan ei ole tullut sun se on siellä, sitä. Se on siellä prosessissa, oppimisprosessissa. Working katsotaan. On it. Joo. Itsereflektio. Tai reflektointi liittyy tähän osaamisen tunnistamiseen vahvasti. Miten siitä niin kuin jotenkin sanoisit, että jos toisethan meistä ovat semmoisia ikuisia itsereflektioita, että välillä tuntuu, että sitä voisi tehdä ehkä välillä vähän vähemmänkin, mutta sitten taas toisilla se on alue, joka ei ole sellaista niin kuin tuttua, niin mistä aloittaa, jos ei ole tottunut sitä? No ehkä mä sanoisin, että kun lähtee vaikka tekemään, jos osaamisen tunnistaminen on se reflektoinnin osa-alue, tai jota haluaisit reflektoida itsessään osana niin kuin itsetuntemusta, niin kun lähtee tekemään vaikka tehtäviä tai jotain osaamiskarttaa tai kirjaamaan ylös erilaisia osaamisia, niin lähtee tekemään sitä ja samalla havainnoi, että minkälaisia ajatuksia itsellä tulee. Että, niin kuin usein, kun
sinne alkaa kirjaamaan, niin voi tulla sellainen olla, että kehtaanko vaikka laittaa tämän tai onko tämä mun osaamista. Niin, että alkaa huomaa, että miltä se tuntuu, että mitä ajatuksia siihen liittyy, että pääsisi vähän niin kuin kiinni, että onko siellä jotain itsekriittisyyttä, mitkä osa-alueet tulee helposti, mikä tuntuu vaikealta, että pysähty se äärelle, että mitkäköhän ne voisi olla ne mun kompastuskohdat. Mm. Onko se sitten ne aliarvioinnin haasteet, vai onko ne kenties yliarvioinnin haasteet? Mehän myös saattaa yliarvioida omaa osaamista. Niin. Että, se on ihan yhtä iso helmasynti kuin aliarvioinnin. Niin, mm. niin että ainakin pysähtyy sitä vähän pohtimaan. Mm. Niin se on ehkä reflektiossa sellainen, mun mielestä ehkä keskeinen juttu sen niin kuin ajattelun, niin kuin Esa Saarinen sanoisi. Ehkä tälleen nyt yleistasoisesti. Mm. Että tunnistaa sitä. Ja sitten jotenkin jos ajattelee niin kuin siinä osaamisessa, niin kun me helposti ajatellaan just sitä, että se osaaminen on aina sitä jotain niin kuin tiettyä substanssia, että sitten mä hallitsen, niin kuin vaikka nyt meillä psykologeja, että mä hallitsen jotkut niin kuin teoriat, jotakin muuta, ja sitten vaikka itsekin huomaa omassa työssä, että mistä sä puhut tässä kirjassa, sä puhut niin kuin metataidoista. Ja tavallaan sitten tämmöisistä niin kuin yhdistävistä taidoista, niin jos mäkin vaikka ajattelen omaa työtäni, niin varmaan niin kuin sen lisäksi, totta kai substanssi on tärkeä, mutta monista niin kuin metataidoista on sitten kuitenkin ollut vielä enemmän ehkä hyötyä siinä, että minkälaista uraa on lähtenyt tekemään. Mutta miten sä niin kuin sanoisit, että miten lähtee, tai jos mennään ensinnäkin siihen, että mitä on metataidot? Mm. Mua on hirveästi ihan kiinnostaa toi sun esimerkki. Mm. Osaatko sanoa sitä vielä tarkemmin, että minkälainen merkitys niin metataidoilla on ollut? No vaikka puhumisen taito, että jotenkin se, että pystyy kommunikoimaan, viestimään, se, että yrittäjyys, niin kuin tietyllä tavalla yrittäjyys, joka ei liity millään tavalla pelkästään tähän substanssiin tai yhteyksien muodostamisen taito tai ajan käyttö, oman ajan hallinta, oman ajan organisointi. Ja sitten eikö oppiminenkin on metataito, että on se oppimisen prosessi. On, joo, oppiminen on tärkeä, niin. Tärkeä työelämätaito. Niin, mutta onko se myöskin metataito? Niin, vai onko se joku joo. muun taito? No metataidot, substanssi, niin. Osaaminen, niin nehän ei ole mitenkään ihan tarkkarajaisia, että mikä on sitä kovaa osaamista ja mikä pehmeä. Että jos semmoisia sanoja haluaa käyttää, niitä voi erilaisilla. Mikä on siirrettäviä taitoja, mitkä on substanssitaitoja. Tavallaan siirrettäviä, niin kuin, siirrettäviä niin kuin, eli eri kontekstista niin, toiseen. Niin kyllä, että jos sä vaikka haluaisitkin ruveta tekee jotain insinöörihommia niin, tai muuta, niin voi olla, että sun pitäisi aika paljon sitä sisältöä, siis substanssia opiskella, jos sä menet vaikka johonkin tekemään. Koodaamaan joo, esimerkiksi. Vähän niin sitä, saattaisi joutua opiskelemaan. Niin, että, mutta aika monta muuta asiaa mä osaisinkin sitten, niin, jos mä vaikka menisin johonkin firmaan töihin. Niin kyllä, joo, että sä pystyisit hyödyntämään kaikkia noita, mitä sä äsken kuvasit hyvin, niin hirveän monessa eri kontekstissa. Neuvottelutaito, eikö sekin ole tavallaan tietoa, voisi ajatella. On, ja niitä on siis valtavasti. Mm. Se oli vähän ongelma tuossa kirjassa, kun mä halusin kuvata niitä listana, että mitä kaikkia metataitoja on, niin sitä on niin kuin mahdotonta tyhjentävästi kuvata. Yhtä lailla kuin on mahdotonta tyhjentävästi kuvata erilaisia substanssiasioita. Mm. Tässä maailmassa on ihan valtavasti tietoa. Mm. Mutta että just noi on hyviä esimerkkejä. Vuorovaikutustaidot, itsensä johtamisen taidot, oppimisen taidot. Erilaiset niin kuin tietyt ominaisuudet, vahvuudet. Ja esimerkiksi puhujana onkin mielenkiintoista niin kuin pohtia, kun mekin molemmat tehdään myös puhumistyötä, niin onko puhuminen ja esiintyminen siinä kontekstissa, onko se substanssiosaamista vai onko se metataito? Mitä sä ajattelet siitä? No erittäin hyvä kysymys. Ja mä ehkä ajattelen, että onko se sitten vähän niin kuin hiusten halkomista, että mihin kategoriaan sen laittaa. Että onko se relevantti kysymys, onko se meta- vai substanssi osaamista joka tapauksessa. Ja moni ehkä generalistikin vähän, varsinkin HR-ihmiset välillä miettii sitä, että onko tai vuorovaikutustaidot, että kun tuntuu niin olevan niin kuin sitä mun ydintekemistä, niin onko se nyt sitten metataito vai onko se tavallaan substanssia tai viestintä kanssa monille viestinnän ihmisille, niin menee iloisesti sekaisin, mutta ehkä se ei ole sillä tavalla. Siinä on jotain siinä viestinnässä, puhumisessa, jotain, joka liittyy ehkä siihen
kontekstiin, mitä ei pysty ehkä samalla tavalla siirtämään, ja sitten joitain elementtejä, mitä pystyy. Että. Ja mutta oli sanaselitys tästä metasta, niin se, sano se. Se oli yhdistävä. No niin, mä sanon sen täältä. Tehdään niin, niin menee varmasti mä oikein. Mä just mietin, että muistaaks mä sitä ulkoa, mutta elikkä se on tulee kreikan kielestä sanasta, joka rinnastuu sanoihin kanssa ja liittyä. Eikö niin? Joo, kyllä. Joo. Niin. Niin kuin, ja siis meillähän on, Facebookhan on nykyään meta. Eikö niin? Niin. Aivan. Niin metahan on niin kuin jotenkin tämä. Kyllä, että, just näin. Tai tutkimuksessa pohditaan niin kuin meta, että onko jostakin tehty metatutkimusta, niin just se on juuri näin. Siitä, että on tutkittu tutkimuksia ja niiden yhdistelmiä. Ja, joo, just näin. Joo, ja substanssi- ja metataidot on, niin kuin, ne on semmoinen ehkä selkein tapa hahmottaa, että miten osaaminen on itse asiassa aika monipuolista, enemmän kuin niitä koulutuksia tai sertifikaatteja tai tutkintoja. Mutta sen lisäksi on myös muitakin osaamisen muotoja, vaikka kontekstuaalinen osaaminen, niin. Joka on kauhean tärkeää, että sitten jos sä vaikka vaihtsit sinne koodariksi, tai itse asiassa jos sä vaihtsit johonkin toiseen kontekstiin, menisit vaikka johonkin isoon lafkaan töihin, korporaatioon, ja sulla olisi sun substanssiosaaminen, mikä on vahvaa, sulla olisi näitä metataitoja, niin voi olla, että kestäisikin jonkun aikaa, että sä hahmottaisit, että hei, mites mä hyödynnän tässä ympäristössä, miten mä saan niin kuin jotenkin hyödynnettyä tätä mun osaamista, tehtyä sitä mun perustehtävää, mikä se siellä on, miten prosessit täällä toimii, kehen kannattaa ottaa yhteyttä, miten kannattaa viestiä, mikä aikajänne, ketä kaikki täällä on muita, kenen kanssa kannattaa tehdä töitä. Se on itse asiassa ihan hirveän tärkeä kans osaamisen muoto, kontekstiosaaminen. Korporaatio, yrittäjyys on tietyllä tavalla myös oma kontekstiaan, joku pienyritys ja näin poispäin. Niin, koska konteksti myöskin vaikuttaa siihen, että miten ihminen saa oman osaamisensa käyttöön. Että kaikki ihmiset ei saa jossakin kontekstissa osaamistaan käyttöön ja sitten toisessa kontekstissa hän saa sen käyttöön. Joo, mä uskon, että meillä jokaisella on sellaisia kokemuksia, että me huomataan, että ensinnäkin mikä se kokemus omasta osaamisesta on jossain eri kontekstissa, ne voi olla hyvin erilainen sellainen, että, vaan, että mähän osaan ja on semmoinen vähän niin kuin kohottunut fiilis. Ja toisissa konteksteissa voi olla hyvin epävarmuutta ruokkiva ja ei varmasti saa sitä osaamista parhaalla mahdollisella tavalla esiin, että kyllä sillä on hirveän iso merkitys. Sillä tavalla me ihmiset, harvoin se osaaminen on myöskään sidottu meihin itseemme, että minulla on nyt tämä jotenkin vaan osaaminen ja se minun työn jälki ja se mun työtehtävä liittyy tasan tarkkaan vaan siihen minun osaamisalueeseen, vaan siihen liittyy usein kaikki muutkin ihmiset. Tehdään tiimissä töitä, synnytetään yhdessä asioita, sitä ei voi ehkä yksilöidä, että tämä on nyt Ilonan ansiota tämä, että saatiin tällainen projekti maaliin, vaan että siihen liittyy niitä muitakin ihmisiä ja totta kai se kokonaisuus sitten ratkaisee. Mm. Joo, se on ihan hirveän mielenkiintoista ja jotenkin tämmöinen, niin kuin mitä ihmiset kanssa kuvaa, että joku ihminen on saattanut työskennellä pitkään jossain korporaatiossa ja onnistunut ja tehnyt jonkun ihan mielettömän uraa sitä, että mä siirryn yrittäjäksi. Ja sitten hän ei välttämättä niin kuin yrittäjänä saa minkäänlaisia onnistumisia sen saman substanssin kanssa. Tai toisinpäin, joku, joka on pitkään yrittäjänä ja sitä, että no, sitten rekrytoidaan jonnekin korporaatioon ja sitten siellä tulee ihan mahalasku siinä. Että se on niin kuin tosi, se on ihan todella mielenkiintoista. Niin on. Niin se on paljon niin kuin, ihmisistä on toki varmasti kyse myös, että miten vaikka ne kemiat, toimintatavat natsaa, että löytää se oma paikkansa vaikka siinä tiimissä, mutta myös niistä metataidoista ja sitten kontekstista ja välillä siis niin kuin, jotenkin hyvin vaikea hahmottaa, että, mitä, että mistä siinä, niin kuin, mistä se taika syntyy tai sitten mistä se epäonnistuu. Ja sitten juuri tämä, että kun mä mietin paljon tätä kirjaa lukiessa, niin kun itse mä valmennan johtajia ja coachaan johtajia, jos me ajatellaan ylipäätänsä, että mitä on johtaja, niin johtaminen osaamisena. Sehän on niin kuin, vaikka meillä on niin kuin ihan maailma täynnä erilaisia määritelmiä, mitä se on, mutta sitten kun sitä lähdetään jossakin kontekstissa niin kuin johtaja auttamaan onnistumaan siinä, niin se, että mitä pitäisi osata ekaksi ja mitä pitäisi osata seuraavaksi ja miten sitä niin kuin rakentaa stepeiksi, niin se ei olekaan niin kuin ihan helppo asia, vaikka juuri niin kuin, että organisaatiot on täynnä erilaisia niin kuin, eikö niin, kompetenssikuvauksia. Niinpä. Niin, ja johtaminen on ehkä yksi sellainen termi, osaamiskuva tai kokonaisuus, joka on vähän ehkä niin kuin kärsii. Syvän huokaus, kun kuulin sen. Niin.
Niin, kärsii niin. Vähän niin kuin inflaatiota, että niin. Se, siitä puhutaan niin paljon ja niin monesta eri näkökulmasta, että se ei tarkoita oikein enää mitään. Mm. Että sitä joutuu niin kuin määrittelemään aika paljon, että et mistä me puhutaan, kun me puhutaan johtajuudesta niin. Tässä kontekstista. Niin. Mä kiinnostaisi tähän asiaan liittyen kysyä, kun satun tietämään, kun aiemmin juteltiin, että sullakin on tullut johtamista sun omaan arkeen nyt ehkä niin. Enemmän viime aikoina. Niin. Miten sä oot itse kokenut sen tavallaan? Sen uuden, tai uuden ja uuden, mutta ehkä erityyppisen pohdinnan niin kuin siitä johtajuudesta. Niin. Ja mitä ajatuksia se on herättänyt sulla niin kuin omasta osaamisesta ja niin, joo, tästä sun matkasta? Hyvä, toi on tosi hyvä kysymys, koska jotenkin, niin mä sanoin sulle tuossa, kun valmistauduttiin, että kun mä oon aina tehnyt niin kuin johtamisen kehittämistä ja coachannut, ja mulla on ollut niin kuin iso kutsumus auttaa johtajia tekemään työnsä hyvin, koska mä pidän niin kuin johtamista äärimmäisen tärkeänä ja mulla on siis sitä asiakohtaan syvä kutsumus, mutta mulla ei ollut niin kuin kutsumusta siihen, että mä tekisin itse johtamistyötä. Mutta nyt sitten niin kuin viime vuosina tässä ja nyt tässä OK-vitosessa, niin mä niin kuin johdan meidän tiimiä, eli olen alkanut tekemään sitä johtamistyötä itse. No ensinnäkin mä niin kuin jotenkin koen sen, että mä oon niin kuin nyt vasta alkanut olemaan niin kuin valmis siihen ihmisenä, että se on varmaan niin kuin yksi, mutta ihan samalla tavalla niin kuin huomaan, että kyllä tavallaan niin kuin sen hahmottaminen, että kun mä haluan tässä kasvaa ja kun mä haluan oppia ja kun mun rooli on nyt enemmän sitä, että mä niin kuin autan muita onnistumaan vaikka valmennustoimeksiannoissa. Eikö niin, että mä oon niin kuin itse tehnyt niitä ja nyt mä oon enenevässä määrin myöskin sellaisessa roolissa, että mä sparraan muita, että niillä on joku projekti tai joku asiakas tai joku toimeksianto. Niin mikä se olisi, miten se on se, että miten sä... Mä ajattelen, että johtamiseen liittyy vahvasti myöskin se, että auttaa muita kasvamaan. Ja silloin tavallaan mä pääsen toisaalta hyödyntämään sitä mun valmennusosaamista tietysti siinä roolissa. Mutta sitten mä huomaan, että kyllä mulla on niinku hankala just hahmottaa, että no pitääkö mun nyt tässä opetella jotain exceleitä ihan hulluna ja kuinka paljon niinku pitää tehdä sitä ja tätä ja tota. Niin on huomannut, että se ei ole niinku helppo asia. Hahmottaa, mutta se auttaa toisaalta sen, että mulla ei ole mitään ylisuuria kuvitelmia siitä, että kuinka helppoa johtamistyössä on onnistua, sanotaanko näin. Että mä oon varsin realistinen sen suhteen, että johtamistyössä on niinku vaikea ikään kuin onnistua, jos sitä kriteeriä mittaa sillä, että kaikki koko ajan niinku taputtaisi käsiä sun ympärille, että hiihaa, hienoa. Vaan että se on kuitenkin sit myöskin sitä, että on tosi paljon erilaisia tilanteita. Niin kyllä. Joo, ja toi ehkä mun mielestä hyvä kuvaus monen ihmisen työ, oli johtaja tai ei, niin jotenkin sen oman osaamisen pohdintaan liittyen, että ehkä mikä riittää, mikä on olennaista tässä nyt tässä mun työssä ja tässä mun ehkä ydinosaamisessa tai perustehtävässä, että millä kriteereillä sitä tunnistaisi. Ehkä mulle tuosta, mitä sanoit, tulee mieleen myös se, että osaamisen tunnistamisen tai tähän osaamisen teemaan liittyy myös vahvasti just motivaatio ja se, että mikä niin kuin kiinnostaa ja mitä kohtaa on niin kuin paloa. Että, tämä nyt on vähän aasinsilta, mutta että se, että vaikka meillä olisi valmiuksia ja osaamista, niin jos se ei tunnu niin kuin tällä hetkellä onnellaista, niin kuin varmaan sulla olisi ollut hyvät valmiudet tehdä johtamistyötä monessakin eri tilanteessa. Mutta niin sitä voisi kuvitella. Niin, mutta että jos niin kuin sanoit, että nyt on niin kuin oikea hetki. Mä en halunnut. Niin se vaikuttaa hirveän vahvasti siihen, niin kuin, jotenkin siihen reflektointiprosessiin ja siihen toki työn mielekkyyteen ja myös siihen kehittymiseen, että kun sä kehityt siinä, että jotenkin sä saat tehdä sellaista työtä, joka on mielekäs sisällöltään ja sillä tavalla, mikä on sulle sopivaa, niin sehän on hirveän niin kuin tärkeä työhyvinvoinnin lähde. Ja siihen liittyy se osaamisen tunnistamiseen ja sitten sen kehityssuunnan, niin kuin, että mikä on se jotenkin kiinnostava asia nyt tässä hetkessä. Mitä tästä, niin kuin, mihin mä haluaisin tarttua, kehittää edelleen. Tai sitten vaikka hyödyntää. Sullakin varmasti suurin osa sun arjesta on sitä, että sä hyödynnät sitä osaamista, mitä sulla on. Ja sitten siellä on niitä oppimishaasteita. Tietenkin, mitä aina uusi tilanne niin kuin tuo tullessa, jotka on mielekkäitäkin varmasti. Mutta toi onkin se on totta, mitä sä niin kuin sanoit, että sen jaksamisen ja oman energian johtamisen näkökulmasta, niin se on ihan hirveän tärkeä tavallaan se optimaalinen tasapaino siinä, että jos on fokus liikaa vaan niissä asioissa, missä pitää kehittyä, niin sittenhän sitä niin kuin väsyy. Mutta sitten jos on fokus liikaa vain niissä asioissa, mitä osaa hyvin,
niin mulla ainakin mä henkilökohtaisesti helposti sit kyllästyn. Että sit se ei olekaan tavallaan energisoivaa, kun sä puhut kans tässä, että niinku sulla on tavallaan nää vaikka kolme, että mitä on niinku työn imu tai uppoutuminen tai flow tai tavallaan tämmönen, mitä tiloja niinku ne on. Ja mikä on siinä niin kuin optimaalista? Mun mielestä sä oot ihan niin todella niin kuin, mun mielestä keskiössä siinä, että mitä mä tuolla kirjalla, ehkä ton kirja ja mun edellisen kirjan yhdistämällä toivoisin, että just se, että se oppiminen on tutkitustikin yksi työimua niin kuin eniten lisäävä niin kuin lähde. Mm. Että se on meille ihan hirveän tärkeää, että siinä arjessa on mielekästä oppimista. Mutta että se olisi sopivassa suhteessa sen niin kuin hallinnan tunteen kanssa, että mulla on sellainen kumminkin sellainen turvan, vielä rauhan tila, että mä niin kuin pärjään, mä hallitsen, mä pystyn hyödyntämään sitä nykyistä osaamista. Että mulla menee ihan hyvin, mä onnistun, että ei se epävarmuus, mitä oppiminen aina tuo mukanaan, niin ei jotenkin kuormittaisi liikaa, että löytyisi se tasapaino, että riittävästi sitä hallinnan tunnetta ja oppimista, mutta ettei käy myöskään niin, että täysin rutiininomaisesti joutuu tavallaan oppimista ei ollenkaan, niin sitten se käy tylsäksi, se leipiintyy. Ja eri elämäntilanteissa se suhde saattaa vaihella, että joskus, jos on elämässä paljon muuta oppimishaasteita, vaikka siviilielämässä tai on muuta niin kuin pohdiskeltavaa, niin silloin voi olla ihanaa, että on sellainen työ, joka on hyvin rutiininomainen ja on vahva hallinnan tunne ja ei mitään kauhean kehittävää ja uutta opittavaa. Ja sitten joskus taas tulee semmoinen, että nyt haluaisi vähän heittäytyä ehkä enemmänkin. Niin, elämänvaiheet ja varsinkin, sulla on muistaakseni aika monta lasta. Teillä on, onko teillä kolme lasta? Minkä ikäinen sulla on nuori? 5. Niin, niin se on nyt 5, niin tavallaan mä ainakin itse muistan, että silloin kun itsellä oli niin kuin nuorin lapsi 5, niin siinä tuli semmoinen jännä aikaikkuna, että siinä tavallaan tuli aika paljon energiaa niin kuin lisää, koska se lapsi osasi sitten jo niin kuin vähän pukea ja syödä, ja se ei ollut aivan koko ajan tarvinnut pelätä, että se putoo jostain. Niin tavallaan, että se menee myöskin niin kuin elämänvaiheessa, ja sitten mä tunnistan itse nyt, kun ruuhkavuodet on ohi. Ja sitten toisaalta on niin kuin jo tehnyt aika pitkän uran, eikö niin? Niin sitten tässä on tavallaan semmoinen haaste, että nyt, niin kuin, nyt on aika paljon aikaa, mutta sitten toisaalta nyt on joku aika paljon myös jo osaamista, niin nyt sitten niinku ihan eri tavalla niinku tulee vapaus niinku tavallaan pohtia sitä, että no mikä mua kiinnostaa ja mihin mä haluan käyttää aikaa, kun sitten taas niinku aikaisemmin uralla niinku nuorena, niin sitä vaan niinku, kaikki oli vaan oppimista, tiedätkö, olisi vaan toivonut, että voi kun joskus tulisi semmoinen hallinnan tunne, mutta vastaavasti eikö hallinnan tunnekin ole tavallaan vähän vaarallista, koska siinä on kuitenkin sit se leipiintymisen riski. On, ehdottomasti siis, että se on kaksiteräinen miekka, plus että sitten saattaa kadota se uteliaisuus ja sitten saattaa ajatella, että no tällä mennään ja tämä riittää ja sitten been there, done that. Niin, ja tulee vähän sellainen niin kuin mieli laiskistuu ja silloin tietenkin sitten se leipiinnyttävä vaikutus, plus että sä et ole välttämättä enää sitä kauhean hyvä sun työssä, jos se oppiminen ja uteliaisuus sitä kehittymistä kohtaan niin katoaa. Että se on se sopiva suhde, että kun se löytyisi. Niin. Ja sitten mä välillä mietin sitä, tietysti mä nyt kun puhutaan ikärasismista, ja mä en tiedä, sä et tässä kirjassa niin kuin mun mielestä niin kuin siitä puhunut, mutta tavallaan ikärasismistakin välillä mä niin kuin mietin, että onko se sitten kuitenkin kysymys siitä, että jos ihminen menettää uteliaisuuden tai menettää sen oppimisen niin kuin halun tai jotenkin sellaisen, niin onko siinä enemmän kysymys siitä, että koska kyllähän toisilla niin kuin näyttää, että ne vaan niin kuin siis kukoistaa, niin kuin, eikä iällä ole mitään merkitystä. Ja usein ne ihmiset on sellaisia, että ne on kuitenkin ollut halukkaita koko ajan vähän niin kuin oppimaan ja pysyä ajassa. Mutta kuten sanottu, en tiedä, en ole itse vielä kohdannut ikärasismia, mutta saattaahan semmoinenkin aika tulla. Niin, että ja miten, on varmaan erilaisia yhteisöjä, organisaatioita, miten osataan nähdä se kokemuksen hyödyt ja että nähdäänkö, minkälainen oppimiskäsitys on ihmisistä, nähdäänkö ihmiset oppivina edelleen, vaikka ikää tulisi sitä, oppiiko vanha koira uusia temppuja, että tavallaan se sekä yksilöissä se kokemus siitä, että pystynkö oppimaan, kannattaako, ja sitten toki organisaatioissa, että loppuuko se oppiminen jossain vaiheessa, eihän se lopu tietenkään, näin me tiedetään, mutta että kaikki ehkä sitä tajuu. Niin jotenkin toi, mä tuolla Nordic Business Forumissa, ihanan miehesi perustamassa Nordic Business Forumissa, niin mun mielestä oli huikea, että noi Brené Brownin sanat, kun kysyttiin niin kuin tavallaan siitä, että mitä koneäly tulee tekemään ihmiselle ja
nyt kun pohditaan näitä, että viekö se kaikkien työt ja muuta. Niin sitten kun Brené Brown puhui tavallaan siitä, että mikä on ihmisessä niin kuin ainutlaatuista verrattuna koneeseen ja koneälyyseen, niin sitten se lause, minkä se sanoi, että traagista on kuitenkin se, että meillä on liian paljon ihmisiä, jotka on aivan liian huonoja siinä, mikä tekee meistä ihmisen. Mm. Muistatko sen? Mitä ajatuksia sulle tuli siitä? Niin, ehkä se on kysymys just siinä, että mitä osaamisia arvostetaan. Että onko se substanssi. Siinä substanssissahan me tullaan häviämään kyllä koneelle. Ihan mennen tulla. Eihän valmentajilta enää soiteta ja kysytä, että mitäs mä voisin sanamuotoja käyttää, koska nehän on koneäly. Niin, kyllä. Niin. Niin, ja kyllähän pitää olla kartalla. Sun pitää niin kuin pysyä tavallaan tutkimuksessa ja muista, mitä uutta on, niin kartalla substanssikin kannalta, että pitää olla hereillä, seurata aikaansa. Mutta että kyllä se, ne vuorovaikutustaidot, ne metataidot, mitä aiemmin puhuttiin, oppimiskyky, viestintä, vuorovaikutus, kaikki tämä inhimillinen, niin nousee varmasti isompaa arvoon tulevaisuudessa, näin mä ennustaisin. Onko se sun mielestä niin kuin osaamisen tunnistaminen, että me tunnistettaisiin, että mikä on ihmisenä olemisen osaamista? Niin, sitä ajatella? Niin, kyllä. Joo, voisi niinkin ajatella, että mikä on toisaalta sellaisia inhimillisiä taitoja. Ehkä siinäkin voi kuulostaa ehkä myös vähän paineistetulta, että jos on vaikka semmoinen introvertimpi ihminen, niin sitten jos tulee semmoinen kokous, voi ei, että nyt kun mun pitää jotenkin saada niitä tiettyjä metataitoja, olla vuorovaikutuksessa, päästä niin kuin jotenkin siihen kelkkaan mukaan, niin ehkä siinäkin on hyvä muistaa, että se on ihmisenä olemisen kirjon aika laaja, että mitkä ne on sitten ne sun vahvuudet ja miten sä pääset hyödyntämään, että kaikkien ei tarvitse olla sitten ehkä stereotyyppisesti sellainen, vaikka empaattinen ja vuorovaikutuksessa jotenkin yhteispeliä, vaan että edelleen voi olla ehkä erilaisia ihmisiä, mutta nähdään sen substanssin lisäksi ne muutkin asiat, niin kyllä se on ihan ehdottomasti tulevaisuutta. Joo, ja se on mä haluan jakaa yhden mun henkilökohtaisen tarinan tästä osaamisen tunnistamisessa, jos sallit. Mahtavaa. Silloin kun mä 15 vuotta sitten, mulla oli vaikea elämäntilanne, mä olin eronnut ja silloin oltiin vuonna 2009, kaikki jotka on silloin ollut työelämässä muistaa, mitä tapahtui taloudelle. Oltiin niin kuin vaikeassa tilanteessa ja mä niin kuin ajauduin tavallaan sellaiseen niin kuin henkisesti vähän semmoiseen niin kuin mustaan pussiin, että mä en niin kuin oikein, multa niin kuin katosi näköalat. Ja mulle tuli niin kuin hirveä hätä, että miten mä niin kuin selviän, mitä mä niin kuin edes osaan. Ja mulla oli ollut just se telkkariohjelma ja tavallaan oli ollut niin kuin hirveästi duunia. Sitten 2009 niin kuin yritykset laittoi yhtäkkiä kaikki hanat kiinni ja kaikki kehittämiseen ja valmentamiseen liittyvät asiat varsinkin niin kuin laitettiin. Mä sanoin, että miten mä osaan. Ja sitten mulla oli mun ihana tätini mies Pekka Hämäläinen. Oltiin siellä viettämässä juhannusta ja sitten mä hänelle niin kuin tätä, että kun mulla on ihan semmoinen olo, että mä en osaa yhtään mitään ja miten mä niin kuin pärjään tässä elämässä ja muuta. Niin sitten mä kysyin siltä, että sano mulle niin kuin yksi asia, että mitä mä osaan. Sitten Pekka sanoi, että Ilona, että onhan sulla niin kuin toi valtava toi sun suoruus. Ja mä muistan, kun mä putosin ihan täysin. Kiva Pekka, että mun niinku vahvuus on siis, että mä osaan olla suora, että kerro mulle, että miten siitä voi leipoa elantoa. Se tuntui musta niinku siinä kohtaa ihan absurdilta. Mutta sitten jälkeenpäin, kun mä oon niinku ajatellut, ihan kun mä niinku muistan sitä, mitä Pekka sanoi siinä kohdassa, niin siinä oli jotain niinku tosi tärkeää, koska mä niinku tajusin, että okei, että mun pitää nyt vaan niinku ripustautua siihen, että mitä mä osaan. Ja jotenkin niin kuin lähettävä siitä liikkeelle. Niin mun tekee mieli kysyä sulta, että onko sulla jotakin sellaista tarinaa, että joku on tunnistanut sussa jonkun semmoisen osaamisen, mikä on tuntunut susta ihan hämmeltävältä, että et miten niin toi voi olla vahvuus tai jotain muuta vastaavaa. Joo, on varmaan, kun oikein rupesin pohtimaan, ainakin tulee mieleen semmoisia niin kuin palautteita, mitä mä en ole osannut ehkä ottaa heti vastaan, että tämä on mun vahvuus. Että mä oon esimerkiksi saanut monesti jo työurani alussa positiivista palautetta siitä, että sä oot tommonen iloinen tyyppi, tommonen pirtsakka. Ja mä oon tietenkin nuorena psykologina kokenut sen, että no mä en ole ihan varma, että onko toi niinku sellainen palaute, minkä mä haluan
toivoisin, että mä haluaisin ennemmin, että mä oon asiantunteva ja osaava ja näin. Ja mä uskon kyllä näin jälkeenpäin. Ehkä mä silloinkin olen ajatellut, että se on tullut ihan hyvästä paikasta. Se ei ole ollut mitään tytöttelyä tai sellaista niin kuin vähättelyä. Mutta että suhde vaikka siihen palautteeseen on muuttunut. Että nyt mä oon hyväksynyt sen, että no mä oon sellainen. Ja toisaalta aika ihanaa, että joku psykologi voi olla myös sellainen. Tietenkin tässä on tapahtunut sitä, että Hanna, todellakin. Ja kyllä monikin voi olla, mutta se ei ole ehkä arkkityyppi. Ja kyllä mä koin siis sen suhteen, mä koin vähän kipuiluakin, kun mä tein silloin aikoinaan sellaista työtä, että uupuneiden parissa, kuormittuneiden ihmisten, jotka on stressaantuneita, autan vähän niin kuin nousee sieltä tavallaan pohjamudista jotenkin pääpinnalle, niin siinä sellainen pirtsakkuus ja iloisuus ei välttämättä ollut niin kuin, se vahvuus. Mä en ehkä pystynyt myöskään olemaan. Mä joudun moderoimaan aika paljon sitä molemisen tapaa, että piti vakavoitua. Ja kyllähän se luonnostaan tuleekin. Mutta että mä huomasin, että tämä ei ole ehkä mun työ. Että jotenkin mulla ensinnäkään, no mä huomasin myös, että mua ei kiinnosta ne aiheet. Se substanssi ei kiinnostanut mua tarpeeksi, työuupumus vaikka. Että mulla ei ollut sellaista niin kuin paloa, niin kuin monilla kollegoilla on, jos nyt ei mitään intohimoa, niin kuin miksi ne kiinnostus? Että onpas kiinnostavaa ja tuntuu merkitykselliseltä. Niin mäkin kyllä näen, että se on merkityksellistä se on, ja niin, tärkeä työtä, mutta että se ei sopinut mun persoonaan. Sitten mä aloin hyväksyä sitä, että okei. Mä olen elämässäni yleensä aika semmoinen piirtää, iloinen, positiivinen. Niin että mikä olisi se mun tapa jotenkin tehdä tätä psykologin työtä, että mä saan olla sellainen kuin mä olen. Sitten mä rupesin tekemään YouTube-videoita äitiyslomalla. Mä jäin äitiyslomalle ja tekemään YouTube-videoita. Ja niissä mä olin ihan oma itseni ja niin hyvin kuin osasin tietenkin. Se oli ihan tommoinen kokeilu sekin. Ja tätä yhä enemmän jotenkin löytänyt, että no ehkä se on mun vahvuus. Ja tietenkin mä löytänyt monia puolia. Kyllä mä niin kuin myös rakastan semmoisia vakavia keskusteluja ja niin kuin musta löytyy semmoinen vakava puoli luonnollisesti. Joo, ihan hirveän tärkeä. Ja sitten jos ajattelet, että kun sä jaat ton, niin sitten sä oot niin kuin perustanut oppimisen psykologia podcastin, kirjoittanut kirja uteliaisuudesta ja nyt osaamisesta, niin jotenkin tommosia niin kuin valtavan voimavarakeskeisiä tärkeitä asioita, että jos ajattelee, että tossa on niin kuin niin iso näkökulma. Ja vielä se, että eihän tämä osaamisen tunnistamisen, niin kuin sä sanoit tässä kirjassakin tai sanoit sä tuossa ennen kuin valmistaudut, että ei se suikaan liitty vaan johonkin semmoiseen kohtaan, että me haetaan uutta työtä tai katsotaan sitä CVtä, vaan se on koko ajan, että miten valtavan paljon meissä uinuu kaikkea osaamista ja potentiaalia, mitä me oikeasti nyt jo osataan, mutta me ei vaan niin kuin nähdä, että me osataan, niin se on ihan hirveän tärkeää, että sä oot halunnut tehdä sen sitä niin kuin tärkeyttä näkyväksi. Joo, ja se tuntuu musta merkitykselliseltä. Ja se on ehkä niin kuin rassannutkin mua psykologiakentällä oman urani aikana, ja ehkä opiskeluvaiheessakin jo, että me ymmärretään psykologiasta kauhean hyvin niitä ongelmallisia kehityskulkoja, ja mikä kaikki on hankalaa meissä ihmisissä, ja miten me voidaan ehkä mennä rikki. About kaikki, niin kuin about kaikilla tavalla. Niin. Mutta sitten toisaalta jää niin kuin pimentä on se, että me ollaan itse ihan todella myös taitavia. Siis me ollaan ratkaistu mielettömiä ongelmia, me opitaan jatkuvasti uusia asioita, ja me ollaan aika todella hieno ja monimutkainen asia me ihmiset, että et tehdä sitä myös näkyväksi, että vau, ja sitä niin kuin toimivaa, hyvää. Niin se tuntuu myös tärkeältä. No niin kuin substanssi, jos ajatellaan, että mä puhuin tuossa aiemmin, että on ehkä löytänyt oman tapansa tehdä sitä työtä, niin on löytänyt ehkä myös sen oman substanssikulmansa, että tämä tuntuu musta tärkeälle. Ja tätä ehkä pitäisi jotenkin saada ymmärrystä maailmaan lisää. Niin. Todellakin. Ja kiva, jos se resonee tuntuu tärkeältä muistakin. On, ja siis, koska jos sit, kun sitä oikein niin kun pysähtyy miettimään, onhan se hämmästyttävää, että maailma toimii. On se hämmästyttävää, että me ihmiset täällä vaan niin kun keskenämme tehdään ihmeellisiä asioita. Todellakin. Vaikka me ollaan niin, niin kummallisia. Kyllä. Joo, ja sitä voi niin kun ihastella hyvin niin kun pienellä tasolla. Mä usein esimerkiksi kiinnitän huomioon siihen, kun joku osaa kysyä hirveän hyvän kysymyksen. Niin ajattelin, että vau, osaispa sen vaikka. Niin kun mä viime viikonloppuna olin kaverin polttareissa ja yksi mun ystäväni ystävä, kehen nyt tutustuin siellä, niin saunassa sanoi, on näyttelijä työltä, eli ei niin kun varsinkin meidän alalla kysy hienosti, tai sanoi toiselle meidän kaverille, joka kertoo hankalasta elämäntilanteesta, niin sanoi jotenkin, että anteeksi, että mä sanotan tätä nyt sulle, mutta että mulle tulee mieleen,
että näin ja näin. Ja mä olin silleen, että wow, että olipa hieno kysymys, että mistä sä, en kysynyt, ajattelin mielestä, miten sä oot oppinut tollaisen tavan ilmaista. Niin kuin, että sellaisia niin kuin hetkiä tulee jatkuvasti, että saa ajatella, että ihmiset on kyllä todella osaavia, taitavia. Niin. Ja sillä tavalla ehkä epäilmeiselläkin tavalla, että kyllä sitä niin kuin näkee. Mun mielestä se helpottaa maailman tuskaa, kun ymmärtää, että mikä, niin kuin, miten paljon hyvää ja toimivaa tässä ihmiskunnassa on. Todellakin. Me osataan, niin kuin tuossa Eino Saari podcastissa tai omassa kirjassaan kuuntelemisen taito, niin se kanssa siellä loppusivuilla sanoi, että voisi ajatella, että kuuntelemisen taito, että meillähän aina täältä, kun me ollaan niin huonoja kuuntelemaan sitä, niin sitten hänellä oli se viesti, että me osataan myös kuunnella. Että täällä on niin kuin, niin jotenkin, se liittyy myöskin tähän niin kuin osaamisen tunnistamiseen, että että tätä toivoo, niin kuin, tätä osaamisen tunnistamista mä niin kuin, kanssa yhdyn suhun siihen, että mä toivon tätä kaikille vanhemmille. Että miten hirveän tärkeää se on, että vanhemmat tunnistaa omien lastensa osaamisia, mutta että vanhemmat opettaisi omille lapsilleen niin kuin, oman osaamisensa tunnistamista. Saatikas sitten niin kuin työelämässä. Kyllä. Ja sehän ei tarkoita ollenkaan sitä, että tarvitsisi kehua jotenkin mahdottomasti, vaan että et nähdä niitä eri puolia. Voi lapsille sanottaa sitä ehkä tavalla tai toisella tulee sanotettu, että mitä olisi hyvä oppia ja kehittää muut. Että niitä, sitä oppimista sanottaa, että vau, että miten upeasti sä oot oppinut jotain ja kehittynyt. Ja kyllä vanhemmuudesta, kun puhutaan, niin mua olisi melkein tehnyt mieli tuohon kirjaan laittaa osio, se ei vaan sovi tuohon kontekstiin, mutta näkökulma myös siitä, että miten vanhempia olisi hyvä myös tunnistaa itsessään se vanhemmuuden osaaminen, että mitä kaikkea on sillä polulla tullut opittua ja mitä hyödyntää jatkuvasti arjessa vanhempana. Sitten on ne tietyt kehittämiskohteet, jotka, jotka usein saattaa mietityttää ja tuoda sitä riittämättömyyden tunnetta ja voi olla oikein tarpeellisiakin asioita, niin kuin pysähtyä niitä äärelle ja laittaa itsensä oppimaan, mutta että näkisi myös sen kaiken niin kuin sen oppimisprosessin ja miten se näkyy siinä aaresta. Nyt tulisi sellainen kokonaiskuva siitä, että okei, että vau, wow, kyllä mä oon kaiken näköisesti tämän tullut tässä koettua ja opittua ja ihan hyvin mulla menee. Ja sen lisäksi on sitten jotain, mihin pikkasen kiinnittää huomiota jatkossa. Niin sellaisen niin kuin ehkä mindsetin, jos saisi lapsille, aikuisille, kaikille meille ihmisille, että oppisi näkee itsensä monipuolisemmassa valossa, niin tämä toivoisin. Ja sitten kun me nähdään sitä omaa osaamista, niin se motivoi yleensä myös oppii. Se auttaa meitä huomaamaan, että hei, mä oon oppinut näin paljon asioita. Ehkä mä voin oppia jatkossakin. Ihan hirveän tärkeää. Hei Hanna, kiitos, kiitos aivan valtavan paljon, että sä kirjoitit tämän kirjan. Ja tätä voi lämpimästi suositella kaikille, jotka haluavat ymmärtää sitä osaamisen tunnistamista ja itsessä, mutta myöskin ihmisille, jotka auttaa muita tunnistamaan sitä. Ja kiitos, että sä tulit juttelemaan mun kanssa. Kiitos, kun sai tulla. Tämä oli tosi kiva keskustelu.